Aha. Reaktorikompleksi. Lamptekore. Täällä on ovi ja tikkaa talas. Täällä on näitä ninjoja. Salamurhaajia, joo. Sinne oikein. Otetaan talas ja... Tää... Sä tuut taksipäin. Okay. Siellä pystyy... Siellä pystyy tuota noin... Sä laittaa armoria vähän. Joo. Ahaa, okei. Okay. Jaa, tai... Ketä on tyhjä? Täällä on hissi. Pelottavan hitaasti. Reactor is shut down right now, but you can activate it on your way up. You'll have to flood the core anyway to get into the... Noin. Hei, jaa, nyt on paineet purettu. Korilla on ponihäntä. Joo. Niin badass tyyppi. Ponytail drip. Jep. Tää
Siellä pitäisi käyttää suojalaseja. I built the glue on gun, but I just can't bring myself to use it. That's army medic, you know. Mitä täällä tapahtuu? Täällä on level change. Lähetään ilman flipperiä. lähetään ilman flipperiä, joo. Toiminnassa. Nice. Montas täällä näitä oli? Kakkonen. Ykkönen, eikä kakkonen auksi. Täällä on taas, romahtanut valmiiksi paikka, eli Nikola on selkeästi ollut täällä. Auksilla sitten niin Onko kakkonen toiminnassa? Pitääks tosta vaan sitten uida tonne? Maintenance access. Flow to main reactor. Kuulostaa hauskalta. Miksei me ikinä käydä missään kivassa paikassa? Serena. Nyt mennään suoraan vesipuistoon Serenaan. Noni. Täyden edellisessä kommentissani. Täällä on mulle kaikkea kivaa. 25%, 40%, 65%. Kaikki mietit naamaa. Veit mun naamaa edestä vaan kaikki. Tää on taas hyppelytehtävä. Kaikki näyttää toisiltaan, ne on varmaan klooneja. Hyvin todennäköisesti.
Saipon. Kyllä jossain muualla tekee. Joo, varotaan noita. Eikä. Mitä pitää tää on kuvarotusta? Nyt mä pääsin pois siitä. Tämmöset, joo, varotaan näitä saman tien. Se on täysin normaalia näissä touhuissa. Tota niin, oiva paikka leikkiä. Täällä on reaktorin teleportti. Reaktorissa on myös teleportti. Ja se vie komeroon, jossa on paljon tavaraa. Flippenille ei jäänyt yhtään, että tiedoks vaan. Radioaktiivisessa paikassa. Mä pääsin kans johonkin. Mä oon tässä Flipp... Bench health invincible. Sä oot vahingoittumaton. Mitä? Henry, sä oot vahingoittumaton. Se lukee, että health invincible. Aaaa, okei, on. Nyt ei pitäis olla. Mä tossa... Mä päädyin johonkin paikkaan. Kaapnasin siihen, niin mä otin guard moden hetkeks päälle. Mä päädyin johonkin ihan outoon paikkaan. Joo, sama. Tää niinku heittää vähän eri paikkoihin, mihin, riippuu mistä portista menee. Se on porukka. Joo, tää näyttää tutulta. Seuraava platform. Tää näyttää tutulta. Se heitti sen ylhäällä vaan armorin huoneeseen sieltä tää putoa. Muuten HP. Warning. Hazardous radiation levels detected. Nyt ei saa vaan sitten kuusta tätä. Mä oon nyt sun samassa huoneessa kuin sinä, Nikola. Okei. Okay. Pidän ihan oikealla ajalla. Joo, tolle. Eli tänne täytyy mennä ennen kuin se laskee. Kävelkääs! Kävelkääs! Mä kuulen teidän askeleet jossain. Mä oon tässä ihme reaktori myllyssä. Joo, mä oon reaktori myllyssä kanssa. Sitten niinku. Näin kun mä näytin, niin tälleen kannattaa tehdä. Tässä ei oo... Keskiovet ei oo vielä auki tästä reaktorista. Tässä on 02. Ja meidän täytyis jotenkin ovet saada auki. Se on ykkönen paikka. Sitten vaan kakkoselle. Joo, se on vähän avautunut se ovi, mutta ei kokonaan. Jes, pääsin sisään. Ja olen alussa. Olin alussa. Ai missä oot? Mä palasin siihen niinku reaktorihuoneen alkuun. Okei. Niin, tervetuloa. Ehkä se oli väärä reaktori siis. Ei, hetkinen. Oisko se niin nyt, että jos nyt menee... Hetkinen, me ollaan nyt eri paikassa. Joo. Mä oon ylhäällä. Level change! Vaan no niin. Mä muistan, se on toinen oli järjestävä taso jo alun perin. Valittaa tää paikka. Se on tiedemiehiä. Pinnuttautunut sinne. Joo. Freeman, you finally found us. So this is the guy. We thought you'd never make it. This is the supply depot for our first survey team.
quite a few handsome specimens were collected from the border world and brought back this way. Before the survey members started being collected themselves, that is. We suspect there is an immense portal over there, created by the intense concentration of a single powerful being. You will know it when you see it. I hate to say this, Gordon, but single you must kill powerful it if you can. Being. Yeah, okay. You'd better kill it. Of course, yep. You owe us nothing, Mr. Freeman, but you've come this far. Okay, you know as much about these creatures as anyone. Enough to know that if you don't wipe it out... This, Mr. Freeman, is a long jump module created expressly for navigation in the world beyond. I certainly hope you receive long jump training, because once you're in there, then you will need it. I would advise you to practice before crossing over. Nyt meillä on long jump. Täällä näin. Control ja space. Yhtä aikaa. No niin, turvallisuus. Henks on meidän turvallisuus vastaavani. Miltäs tää nyt vaikuttaa? Tää on ihan täysin turvallinen tila. Täällä voi hyppiä miten vaan. Täällähän ei käy mitenkään, kun vaikka osuis mihinkään. Täällä on tää täyttää kaikki nykyajan turvallisuusstandardit. Kato, siinä on turvallasi jopa tuolla tiedemiehellä. Täällä työskentelee vain kovasti treenattuja ammattilaisia. Don't enter the beam until I give the okay. Understood? I will begin. Enter the beam until I give the okay. Eikä ne pitäis mennä siihen lasensa teille. Tänne näin flippen. Joo, Gordonin laitetaan tekee kaikkea kivaa. Oh dear! Position. Prepare to emerge. Mikä nyt tämä? Xen. Missä vitun rinnakkais ulottuvuudessa me ollaan? About. Ja lisää tasohyppelyä. Tällä hetkellä long jumpilla. Joo. Tupä. Se peli saa kyllä helvetin sitten tätä tasoa. Joo. Oliks täällä on painovoima vähän pienempi? Joo. Pitäis hypätä tonne keskelle alasolle. Mä yritän tonne vasemmalle eikä hypätä. Ehkä tonne keskelle mieluummin ensin. Putke. Ei, mä lagasin ilmeisesti pois sieltä johonkin. Mä pääsin tänne alas. Täällä on outoja juttuja. Okei. Okay. Ei olla enää Kansasissa. Aha, tää on joku alien base varmaan. Koiria.
Ne tulee tosta alta ja menee ylös. Kama on tässä sisällä. Saattaa olla. Siinä se, sä seurasit mua sinne ihme kyykkypaskalle, niin tuota kyykkypaskan kautta joo. Aukko. Aukosta sisään joo. Sitten nousee ylös ja katsoo vasemmalle, niin täällä on tommosia niin, niin kuin punaisessa mössössä olevia jonkinlaisia sieniä. Eikös? Tai sitten mä oon vaan eri paikassa. Täällä on myöskin jonkinlainen kammottava pedestaali. Mutta painamalla tapahtuu jotain. Mä painoin sitä. Okei. Nyt se toimii. Okei, täällä on vihreä valo. Se luultavasti toimii. Okei, sekin toimii. Mistä sekin? Saksista toimii, flyppeni. Tää jostain toimii. Jos meidän täytyy eri järjestyksessä nää pistää. Okei, okay, makes sense. Eli ensiksi tämä. Okei, okay, joku teki jotain. Siinä on teleportti. No niin, hieno homma. Kuka menee ensiksi? Nyt me ollaan jossain Minecraftin Dream. Iso bossi. Okei, nyt se lähtee karkuun. Onko tää niinku headcrabia niinku isä? Ilmeisesti joo. Peli antaa sulle ase, jos on loppumattomat ammukset, niin kannattaa olla peloissa. Tuli kasvit on muuten vihamielisiä. Mitä tää näin? Kasvit on vihamielisiä. Niin. Vähän hiiliä.
Tarvin todella paljon hiiliä. Kiitos. Pitäis varmaan hyppiä jonnekin, joo. Kerva. Vaankin teleet. Voi kun tuolla me tultiin. Joo, mä tästä tuolla level change tänne. Tuolla. Joo. Tuolla level change tuolla. Teleportti. Hypätään tommosen lentävän kyytiin ja... Ei kun mä tipuin alussa. Kyllä me mun mielestä toista tuolta tultiin. Ja siellä on level niin, change niin, lukee. Aa, mä päädyin. Mitä? Niinku ihan mauton päästä. No joo, kun kolme yrittää samaan aikaan. Paitsi että joo, toi, tossa tippuu, tossa pitää jotenkin vielä hypätä johonkin muualle. Siitä pitää niinku hypätä siitä. Tuohon Fall Damagen puoleen. Ouch. Melkein. Okei, nyt mä pääsin tähän yhden päälle. Tällä pääsee mun tietääkseni ihan tohon level change viereen. Hienova. Yes. Nyt muukalaisia sitten täällä. Niin, me ollaan nyt alieneita näille. Joo. Kamalia kaksisilmäisiä olentoja. Lentäviä aivoja. Tulee jotenkin vähän Doom 3 mieleen tästä. Joo. Varsinkin tästä lentää, vai oliko Quake 4? Paljon mahdollista. Jonkinlainen hyppelytehtävä tässä. Jep. Täällä on jonkinlainen hyppelytehtävä. Ihan tosi. Se oli hyvin toimittu ainakin. Joo, mä löysin teleportin. Mulla on nimittäin aika lopussa tätä peliä. Joo. Mitä teko, että mennään tää läpi tänään vai? Tää on tosi lopussa. Oh.
luultavasti alienien terva. Täällä on tämmösiä kaappeja, mitkä parantaa HP:tä kans. Nää tekee se hitaasti, tekee kuitenkin. Mä en tiedä, miksi nää toimii ihmisen fysiologian kanssa. Mulle. Täysin tuntematon arvotus. Joku ampuu mua. Jep. Ne on ne aivot. Okei, täällä on jonkin näköinen liukuhihna. Doomi mieleen tästä. Joo. Lentävistä aivoista. Ihan siis Doomi tulee. Löysin flyppeni. Ihan alhaalla. Joo, sä oot ihan alhaalla, niin otat siitä semmoseen hissi, joka just tuli alas. Nouset tänne. Joo. Meet vasemmalle. Siellä on semmonen siirtorata, niin kun sun täytyy tulla sitä pitkin tänne, sitten ottaa noita ylös alas meneviä ruupeja. Onks se sit punaisesta, punaista tunnelia pitkin ilmastointivaihtokanavaa. Nyt on kyllä jännän näköistä. Tää on tämmönen tää mansikkahillo. No niin, siinä on meidän loppubossi. Holy shit! Mikä toi on? Hirveä tommonen. Ampuu. Vertaamaan kulkuota. Nyt
tapahtuu jotain. Ja se teleportti mut. 25% eli teleporttas. 50%. Ja nyt tulee joku todella jotain kysymyksiä. Gordon Noni. Freeman in the flesh, or rather in the hazard suit. I took the liberty of relieving you of your weapons. Most of them were government property. As for the suit, I think you've earned it. The border world, then, is in our control for the time being, thanks to you. Quite a nasty piece of work you managed over there. I am impressed. That's why I'm here, Mr. Freeman. I have recommended your services to my employers. And they have authorized me to offer you a job. They agree with me that you have limitless potential. You've proved yourself a decisive man, so I don't expect you'll have any trouble deciding what to do. If you're interested, just step into the portal and I will take that as a yes. Otherwise, well, I can offer you a battle you have no chance of winning. Rather an anticlimax after what you've just survived. Eli sun pitää joko jäädä tähän, tai sitten mennä tohon teleporttiin. Eli jos mä en mene teleporttiin, niin tulee tappelu vai? Juu. Ei vaan jos sä jäät tähän, niin tulee tappelu. Juu. Jos niin, jos mä en mene teleporttiin. Niin... Sulla on 10 sekuntia aika. Kyllä, juuri. Well, it looks like mä oon menossa mihin. No regrets. Ilman äsit. Valitsit huonon lopun tähän peliin. Mä halusin, mä ajattelin, että päästään tappamaan toi G-mäni, mutta... No, tää oli Half-Life. Mitäs mieltä ootte? Mikä tää juttu, mikä toi tyyppi, kuka toi tyyppi oli? Ei me tiedetä. Me ei tiedetä. Kosminen olento. Me ei tiedetä. Se on mysteeri. It's giant. Wisely done, Mr. Freeman. I will see you up ahead. Ei tää ollut tän ihmeellisempi. Siinäkö se oli? Siinä se oli, mutta tää jatkuu Half-Life 2. Hired. Joo, täällä jatkuu eli Half-Life 2. Palkattu G-miehen palveluksiin. Niin. Kai me pelataan Half-Life 2. Kaikki ne lisäosit. Mielipide noin yleisesti ottaen. Niin. Tykkäsin muuten, mutta liikaa tasohyppelyä. Joo. Joo. Kakkosessa... Vaan kuolin niissä ja kuolin koko ajan fall damageen. Siis jatkuvasti kuolin fall damageen ja sitten mä aloin revaivaa itteni ja mulla meni aseet nytkin lähti pois. Joo. Kakkonenhan ei... Siinähän ei ole yhtään tasohyppelyä, käsittääkseni.